Tiedätkö mitä mulla tekee mieli? No, Berliinin munkkeja. Eiks nää näytä ihan Berliinin munkeilta nää? Älä käytä niitä pommeja! Vittu, Berliinin munkkeja, huhu. Ajaa. Ei jotenkin... Mä en nyt näe. Et näe! Mä en nyt näe. Mitä vittua? Siis tuo on niinku presiis... Tiedätkö miltä Berliinin munkki näyttää? Nyt on pistit vaan hankala. No perkele tommonen pulla, missä on vaaleanpunainen kakku päällä. Joo. Mä haluatko tehdä toisen mindfuckin? No. Me vasemmat. Okei. Okay. Mindfuck it is. Me ylöspäin. Okei. Okay. Koatse. Okei, okay, ja siellä on joku... Koatse. Ah, koatse. Mä kuulet tuhoatse. Joo, no kyllä. Koatse tietää kaikki. Vittu sun kanssa. Vittu! Pilaat mun vitsi! Kaikki on pilattu! Mene tosta ylös. Upstairs mä. No siis sinne, no sinne meidän... Ai niin tästä on! Muuta joo joo, totta. Mut älä mene siihen luolaan vielä vaan jatka sitten. Niin käydäks me siellä puuhakkaajien luona vai? Jo kutakuinkin. Pidä pommit käytös. Ja meet niinku... Tästä niinku... Älä mene sinne taloon. Okay. Kierrät sinne niinku ylös. Et mitä vittua? Tänne vai? Milloin noin puunhakkaajat lopettaa to... Eiku... Puumiehet lopettaa to puun? Niin joo, sinne pääsee sitä kautta. Tota... Kyllähän sen joku indikaattori siihenkin on, että milloin ne sen saa valmiiksi. Maybe it's nothing but this tree feels kind of straight as we cut it. Okei. Okay. Kyllä jossain vaiheessa on saanut se. Yo, mage! Joo, mage! Okei, okay, se pitää katsoa sitä myöhemmin. Joo, taas hakee se heartbeatsin sitten, kun juoksee sitä runkoa päin. Niin, niin. Jee, jee! No, tota, jatketaan sinne. Olisiko se jätkä vielä niiden kyltiin? Joo, heitä niitä päähän. Varas! Työmoraali kuntoon, jumalauta! Piiskaa. Joo, jonkun pitää piiskaa. Tää pitää porkkanaa näitä, kun pelkkää piiskaa. Vauhtia se vitun saamisen. Varastiko toi satana sut kolikko? En mä tiedä. Varastiko se satana sulta kolikko? Pieni perkeleen rapu, kun se meni varastamaan multa kolikko. Missä täällä on se äijä? Ylös. Ah, okei, okay, ylhäällä. Oikein. Täällä ei uskalla oikein juosta, kun... I lost my lamp! Siis jatka sinne oikein. Aha, no miksi se on itse tainnut mennä sinne? Sä et muuten pysty varmaan juoksemaan kovaa, kun toi äijä on. Ai niin, kun se on vanha äijä. Miten, kyllä se juokse menee? What's your step? Jääkö se jälkeen vai eikö mä vaan mene kovaa? Ei, sä et vaan mene kovaa. Mut mulla on kuitenkin se juoksuanimointi. Siisti. What's your step? Oliks tää mitään... Mitä hyödyllistä? There must be a heart in it. Okei. Okay. Kiitos, kiitos. Turn right. Niin se antaa mulle vinkkejä. Ohjeita, että mihin sun pitää mennä. Ja silti vittu, se olisi itse voinut mennä tänne, kun sillä sitä lampua. Niin heittää vaan pro-tippa. Joo, tästä pitää käydä oikealle. Mutta ei ole lampua. No sekin kova järki. Ai, pitääkö se vielä jonkin kotiovelle vielä? Tossahan se asustelee. Joo. The missing maidens. Missing maidens. Missing maidens. Kadonneet Iron Maidenit. Peili! Run to the hills. On muuten Maidenin paskin biisi. Mutta se on, eikö se joku coveri vielä? Ei, itse asiassa taida. Mun mielestä se on niiden oma. Aha, okei. Okay. Se on kyllä vitu huono. Mä en tykkää yhtään siitä. Niin. Toki metsän on väärässä paikassa, niin... Tulee dunkku. Niin joku, siis se... Jengillä on ihan hullu puolustamisen into, jos ne tykkää sitä asiaa. Juu, niin. Mä en taju sitä paikoittain. Et jos joku sanoo jonkun ihan... Toi oli törkeästi sanottu, mitä mä sanon, mutta jos joku sanoo ihan kriittisesti jonkun, että... En tykkää kappaleesta, koska... Hyvät syöt, niin... Voi vittu sun kanssas! Niin, ei siis... Kun... siis... Mä nyt otan esimerkin... Se oli joskus juhannuksena, viime juhannuksena. Joo. Joskus juhannuksena, viime juhannuksena. No siis viime juhannuksena siinä tienoilla. Jep. Me oltiin meikäläisen porukoilla, kaveriporukalla, grillaamassa ja vastaavaa. Ja puheenaiheeksi tuli sitten... Linkin Park. Ja joo, niiden musiikkityyli, joka on aika siis tollaista... Se on semmoset masentavat lyriikat ja vastaava, eikö? Pystyt samaistuu. In the end, nothing ever... In the endin lyriikat, crawling in my skin, vastaava. Aivan joo, kyllä joo. Ja sanottiin Mad Mikelle tästä, se on siis ihan hullu Linkin Park -fani. Joo. Ja sanottiin, että siis... Kun se sanoi, että se on tosi piristävää, mä oltin, siis siinä on tosi masentavat sanat, mutta siis se on
Että siis sehän on nyt, en nyt, onko se nyt jotain emoa vai? Mä en tiedä mitä se nykyään on, mutta tota... Mut siis ennen. Niin se on New Metalin jälkeen vai? New Metallahan ne aloitti silloin joskus. Joo. Mut se siis, niillä oli semmoset vähän emoottavat lyriikat. Joo. Ja siis se kaveri otti sen ihan hulluna loukkauksena, niinku et ne on tosi pirteitä! Et ei ne oo niinku mitä, siis ei ne mistään, ei mua ainakaan rupee masentaa. Sitten, no, ootsä kuunnellu niitä sanoa? Olen! Ja ei ne niinku oo mitenkään niinku masentavia juttuja. In the end, nothing really matters. Aivan. Mitä siihen voit enää vastaa? Joo, tosi piristävää. Nimenomaan. Parasta ikinä. Erittäin, mä oon erittäin iloinen, että loppupeleissä mikään ei enää merkitse mitään. Aivan, aivan. Hyvä esimerkki. Mut siis se vaan niinku kertoo, että ihmiset on kuuroja, jos ne tykkää jostain. Joo, totta. Ne ei kuuntele minkäännäköistä järkipuhetta. Aivan. Ja siis me ei sanottu, että se on niinku huono. Niin. Me vaan sanottiin, niinku, että mitä ne lyrikat tarkoittaa. Aivan. Niin kaveri vaan ei halunnut uskoa sitä. Joo. Mulla on itse asiassa ollut muutenkin noita kavereita, jotka niinku väittää vastaan. Niinku, no, yhden kaverin sisko kattoo Kiara. Joo. Ja me, siis se oli jotain joskus ala-asta. Ja mä vaan niinku sit kysyin sen siltä, että kun... Mä en muista, me oltiin jonnekin luokkaretkään menossa, se oli mukana, niin... Kysäsin vaan sitten kaverilta, että katsoinko sun siskos Kiara, kun mä en ollut ennen nähnyt. Mistä Kiara? Se kysymys sitten niinku... Mitä? Sä päätät vaan yhtäkkiä vaan kysyä ton kysymyksen vai? Joo. Niin, sitten kaveri rupesi kiven kovaan väittämään, ei kato! Ei kato! Sitten mä olin niin kuin... Se näyttää siltä, että se kattois. Sitä ei se kato. Sitten mä olin, kun kysy siltä. Sitten se kääntyi siinä bussissa ympäri, nousee niinku sen, sä tiedät kun puhutaan niinku takana olevina. Joo. Ja kysy se siskolta, että oot se Kiarasta? Joo. Mitä vittua? Eikö sä ollut ite niinku ikinä hiffannu sitä vai? Ei kun mä en vaan tiedä, siis joillakin on vaan se tapa, että jos ne ei oo täysin varmoja, niin ne on oikeassa. Ihan mitä vittu sä voi olla varma sit kattoo sun siskos Kieroa? Ei, siis joku vaan haluu väittää vastaan. Niin. Ai tässä vaan lyödään kiinni. Juu, tää on ihan hyvä tekniikka. Ui, kunhan se ei vaan pääse tuohon täyteen lataukseen. Okei, mä en edes tiedä mitä sä teet. Eiks tää ovi avaudu ku? Avautuu, mut siis toi, et mä en ois tiennyt tollastakaan. Aa. Ehkä tietää näitä tito pikku tripsejä ja trikkejä, mut sitten... Mä oon siis kattonut Spider-Man tästä. Samurai-mani. Aa, niin joo, niin. Perkele, mä en kattonut niitä. Juu, niistä mä oon oppinut näitä triksit, mut siis... Mä vaan pelaan näitä pelejä. Pelataan niitä pelejä. Terveisin minä. Vittu, mä katon enemmän striimejä, kun pelailen itse. Se on, joo, fakta. Siis mä ihan silloin pentunakin, mä nikkailin eniten siitä, kun kavereiden kanssa pelattiin, niin mä tykkäsin katsoa, kun muut pelas. En mä ite niinku hirveästi pelaillut siinä samalla. Et mä olin se tyyppi, joka niinku nautti siitä, että joku muu pelailee. Ahaa. Niin sen takia noi striimit ja YouTube-videot on niinku maailman paras keksitty meikäläisen mielestä, kun mä aina tykkäänyt fiilistellä just sitä kattomista. Joo. Mut kyllä mä siis toki tykkään pelatakin, ei siinä, mutta... Jotenkin nautin enemmän siitä, kun saa fiilistellä ja chiikailla sen samalla. No ainakaan tällä kertaa se ei ole. Joo, sä oot muuten jumis tässä ja nää tiilet tuli takas. No vittu, onneksi ei. Se on ollut aika paskamainen veto. Älä vähän! Sleikkari kuuli eilen ensimmäistä kertaa, kun mä käytin sanontaa älä vähän. Se oli ihan mitä vittua toi tarkoittaa? Kyllä mä niinku pystyn hiffaamaan mitä se voisi tarkoittaa, mut kun ei se ole edes oikeet suomen kieltä. Älä vähän. Älä vähän. Sä et aina edes sano sitä ennää. Niin, älä vähän. Juu, en mä sanokaan, älä vähän. Se on just sellainen. Niinku, mikä vitu, älä vähän. Älä vähän itelles vaan. Älä vähän. Tiedätkö se? Hito, missä, mikä hitto se nyt on? Onko se akkuankasta? Oho, se mit on lintu! Älä mati, Joo, siis se on vittu, se on maailman paras! Mä rakastan sitä. Aivan loistava. Siis se on niin hyvä, kun akkuankka yrittää kuvailla siellä jotakin ja...
Sen se tulee pilaa kaikkea. Sakeli ärsyttävä lintu. Se on fotopomperi. Joo, se on fotopomperi kyllä. Ja trolli. Maailman ensimmäinen. Maailman ensimmäinen trolli. Kyllä. Palapata. Ei vitsi. Se on hyvä. Vittu kun mä en muista sen nimen. Joo, en mäkään. Sillä kyllä oli joku nimi. Ja YouTubesta löytyy siis tämä kyseinen pätkä, jos kiinnostaa. Muuten eiköhän joku meille kerro sen. Joo, eiköhän. Eiköhän. Ystävällisiä sieluja. Katsoja. Ystävällisiä sieluja. Oh, tässä on ihana bossi. Todennäköisesti me tiedetään sen ennen kuin tää video menee julkiseksi. Mutta... Kyllä se varmaan siis... Yleensä aina tulee tommonen hetki videolla, että kyseenalaista jonkun, että hetkinen, oliks se näin vai mikähän se oli? Niin siinä editointivaiheessa yleensä tulee niinku tsiikattua. Ennen kuin laittaa video ulos, niin katsoo Wikipediasta, niin sit tietää jo sen ennen kuin joku muu tulee korjaamaan. Niin se korjaaminen on yleensä vähän niinku turhaa. Niin. Joo. Paitsi miekkakala. Joo. Me ei edes tiedetty, että miekkakala on olemassa. Mun mielestä miekkakala kuulostaa... Se kuulostaa joltain trollilta. Miekkakala kuulostaa just semmoset niinku perus suomalainen joku feikki väännös, mutta ei. Se on ihan oikea termi. Se on mä ihan... luulen, että se on miekkahaa. Se on ihan oikea kala. Joo. Real fish. Älä... meni toi kattoon. Yleensä se on kato... Niin, niin tippuu suoraan tuohon. Ylhäältä alaspäin. Joo. Mä menen aina niinku yläkautta. Joo. Ihan vaan varmuudeksi, että mä en vaan vahingossa tipahda tuohon tähden päälle. Ahaa, pituus meni. Aivan juu. Olis tuolla tota... värikoodi. Eikö se, että sä voit vaihtaa väri? Mitä väriä? Täällä. Siis noita juttuja. Ai niin, noin, niin tommoset kristallia. Sä et nimittäin sais sydämiin. No vittu, fuck it. Niin noista purkeista vai? Niin. Juu, otetaan ja on tossa edellisessä huoneessa on se. Käydään se. Käydään painamassa sitä nabulaa, niin saadaan switch vaihdettua. Meidän rupeet. 404. No, error, not found. Not found. Pakko letää 16. Missä se on? Missä helvetissä? Onko se niinku... Täällä edellisessä sitten. Voi olla. Onko ehkä tuolla? Ehkä se on tuolla tai ehkä se on olematti. Niin, ehkä se on vaan jäänyt Katos. Pois. Täällä nappi. Eiku mä oletin, että mulla on sun boomerang. Oletin, vaikka en oo käyttänyt kertaakaan. Näetkö tuonne jutun tossa? Toi pönttö. Niin. Iso kiljupönttö. Joo. Me voitais... Jos me kokeilla päästä siitä... sinne. Onko se keijuja vai? Mä oletan, että se on keijuja. Muistas. Mä en sit sellaisen kuullut tota. Kaikki muut kuulisivat, mä oon sellainen, että miksi sä vetäisit nyt tommoseen, että hei, mulla on näin murros. Kiekumisen. 30 vielä. Hetkinen, ei oo reikää vielä. Painetaan tähteä. Nyt on heikko tilanne. Nyt on keijulla kova käsi. On kyllä. Vahva fiilis, no niin. Tuleeko se näissä reikä? Ei se kyllä tässä. Mitä sä kokeilet siitä? Ota sydämet siitä ja... Niin, jos se on toi... Se on kyllä epäkesko. Älä aloita kaikki. Se on epäkesko kulossa on tässä. Mikä epäkesko? Se ei mätse. Ai, joo. Okay. God damn it. Okei. Okay. No, mutta se oli joku muu kenttä sitten. Joo. Se piti pudottaa tuu tommoseen pönttöön. Aika monessa paikassa. Niin on. Tossakin olisi tommonen, mutta ne on kaikki tuolla korkealla. Jaa, tosta! Siinähän se on. Jep. Se oli toinen pönttö. Hetkinen. Se on se... Mä epäilen, että se on tää. Tässä on kyllä pommireikä. Ei voi varmaan. Se on se ala. Se on se. Oliko se alempi? On. Ei, kyllä se oli toi. High five. Jei! Oh wait. Meneekö tää vaan loppuun alkuun? Ja täällä oli keijuja. Yes. Aivan oikein. Otetaan Feerin hotelli. Kipitin ne bao. Säikäinen to. Se tulee kohti. Noin. Noni. Helvetin hyvä. Hetkinen. Noniin, bossi tai. Hetkinen. Tää on mielenkiintoinen bossi. Se oli itse asiassa tossa... Älä vielä mene. Okay. Se oli itse asiassa just siinä... mitä vittu me kuvattiin? Kadonneen KitKatin metsästä. Joo. Mä joudun oikeesti ottamaan niitä hetkisiä nyt. Niin hetkinen! Monta pois. Joo. Jokaisessa kohdassa. Hetkinen! Toi on just se, että kun ei oo sitä käsikirjoitus siihen sanasta sanaan, niin... Niin se on aina, että hetkinen! Hetkinen muuten! Hetkinen! Mut lisää hetkisiä ensi kerralla. Jep, boy!